Mäpä IMCF osaan siihen vetää, mä osaan tuohon. Aletaan näin mittei tähän pompuun. Sun teet ennen sitä. Juu, mä tein tällä. Tää nyt tosti ja sit on, niin sit tulee 47 hintaa. Joo. Joku kattoo sitä. Oho. Kyllä vitus on saanut noin paljon. Toi siis tuo niin... Tuo ei riko sit kuordia yhtään tuo liike. Ei rikokkaan, ei rikokkaan. Mä menin joskus praktikalla, siis se... mä menin oikeesti joku 47 kertaa, eikä mitään. Ei riko, se ei tee mitään. Siis se luki vaan frame datas tuolla vitsi 8-way runissa, että se muka rikkois, mut no. Vai sainko rikki? Ei se, ei. No en mä tiedä, 100 kertaa. Ei se riko yhtään, mä tiedän. No, ei. Se oli punaisellakin, niin sit se vaan niinku... Niin, ei. Se oli kirkkuva punainen ja vilkkuu sillain niinku, että nyt hajoo, niin ei. Mut ihan hyvä vaan, ettei tee tavallaan niinku, jos ajattelee. No siis, jos haluu omaa hahmoa niinku vaan kauheasti paremmaksi, niin totta kai se sais rikkoo kuordia joka liikkeellä, mut niinku... Se on muutenkin aika kova I-15 Punisher sillain. Mä yleensä niinku, kun mä haen Yoshimitsun niinku seinäkompoa, niin mä yleensä yritän, että se on se potku, koska se tekee niin. Tai sit ei, kun se niinku... Ei, koska tuo no siis se aloittaa jo siitä niin jumalattomasta damasta. Ja jos sä teet tällä, tää menee yli. Jos sä teet tällä, eikö se tuo selkäpäin? Se osuu. Ja sit pitää sinun läpi, koska tästä ainoastaan läppejä. No. Ja sit tästä ainoastaan tää. No sit tosta saa... Tästä on myös tää. Joo, ja sit siitä saa tuo saatana possession tosta. Aika hyvä kulma saa olla, että sä saat se tosta niinku 3 pois. Joo. Onko tästä suoraan? Joo. Aika kova pommu silleen. Ja vasta tuossa mittarissa. Tästä on vanku. Joku Nightmare kuolisi tuohon, kun se ei pysty. Se on jännä Nightmare. Vitun joku. Ennen kuin sä sen.